käymään täällä sisätiloissa. Joo, tää on aika sokkela. Joo, ja ihan koko hotellia myö ei voida tutkia. Ei. Jarrut kirskujolta. Täällä on tästä tullut semmonen pikainen toimitus, kun on ehkä vartijan tulo aika ilmeistä. Katsotaan hetki tätä ja lähdetään pois. Täällä on kiva arkisto. Aula, joo. Arkisto. On siinä muuten telekkari poikki. Hotellitelevisioita. Niin on. Siellähän on vaikka mitä. On. Joo, meidän pitää mennä nuo rappuset takaisin. Joo, tästä ei pääse oikein yli tuonne. Olisin tuossa oli aapu, mutta on niin paljon kuoppia palvelut, ettei se mitään mahdollisuutta. Niin. Joo. No Riikka-lippuja siellä. Niin on. Ja sitten on... Mitähän ne? Maski. Niin on. Kassakuittia, ullia, tyhjiä. Joo. Tuossa olisi, mutta on niin... Niin, ei voi lähdetä rymyämään tuonne. On vähän kyseenalainen paikka tämä, kun ei nyt tiedä, että... Ja miten aktiivisesti tätä vahitaan? Niin, onko tarvat vaan sen takia, että pelotteina vai onko oikeasti vartioitu? Mutta katsotaanpa tuolta alueelta vähän lisää. Ja täällä on tämä perinteinen homo käynyt. Perinteinen homo on pyörinyt. Niin, on pyörinyt. Siellä on tämä pääaula, mistä valitettavasti on semmoinen näkyvyys tuonne kaikille muille ihmisille, että näytetään tälleen vaan vähän kameralla, ei lähetä nyt ihan näytille. Ei ihan seikkailemaan. Joo, tieltä näkyy tälle. Tätähän me kuvattiin tuosta jo. Näin. Tästä onkin hyvä. Hyvä, tässä on verho laitettu tuohon, niin voipi katsoa vähän tieltä. Siellä on tyyny heitetty sinne ja siellä lukkoo klubi ja tässä on ne pääovet ja joo, pääaula. On ehkä me voitaisiin tuolta sivulta käydä vähän kahtoa. Niin. Otan mä samalla muutaman valokuvan tässä, niin kameran ääni saattapi kuulua. Meillä onkin hovikuvaaja mukana. Niin... Mennään. Niin, mennään tästä tälleen nurkkia pitkin, niin jos hyvällä tuurilla ei kukka huomaa. Sitten tiellä näkyy olevan WC-tiloja. Ja saunat. Tämä on valtava paikka, että myös koko päivä, jos tätä lähtisi tutkimaan. Niin, kyllä. Tiellä on näitä hotellihuoneita. No, silput tuo pappelua. Sen verran me ollaan uteliaita nyt, että kaiken ja rohkeita, niin katsotaanpas vähän mitä tiellä on. Tuossa käy sauna. Mennäänpä sitä katsomaan. Joo, oi hyvänen aika mikä sotku. Katsotaan se sauna, minä tuosta vaan näytän, että tiellä on. Tiellä on yritetty remonttia tehdä. Pistetty ihan. Katsotaanpas tiellä. Sauna-osasto. Oi, kyllä 70-luku on voimissaan. On. Takka. Siinä on takka. Siellä on kuule nuoriso on viettänyt elämää. Siellä on vietetty bileitä. Siellä on ollut omat juomat sallittuja. Kyllä. Jopa suositeltavia. Kyllä. Siirrytäänpäs tänne päin. Vähän niin pääsee tuo meidän kamerakuvaajatkin ottamaan muutaman kuva. Tämä kivi on siellä, että hän voi säädä kirkkaille. Täällä on kierrerappuset. Mennään tuonne alas. Mennään siellä on varmaan se varmaan saunaosasto on siellä. Joo. Tässä on oikein tuommoiset settitukuiset puhuhuapit. Niin on. Ja oven kahvat. Näytäpä oven kahva, kato. Siinä on. Täällä on. Koska on täällä ihan semmoista. Ei täällä haise oikein hirveän pahalle. No ei.
onkohan tämä nyt sitten ollut ihan hotellihuone? Tätä on matotettu pois, on ollut koko lattia matto. Niin on ollut. Joo, tuossa. Tämä on ollut vähän tämmöinen isompi huone. On siellä hometta. Oo, tämä on mustalla pieni. Niin on. Tämä on vaan tämmöinen. Joo. Tämä on tyhjennetty ihan. Kyllä täytyy sanoa oikeasti, että jos tämän koko massiivisen rakennuksen kuvaisi, niin tulisi niin mieletön video, että... Niin, mieletön pitkä. Siellä taitaa olla pöntössä vähän... Onko sitä ehtiä? Taitaa olla jotain itsensä tai jotain muuta. No oven kahvat on hienot. Niin on. On tässäkin on tuo. Tällaisella puolella on viheriä. Tästä varmaan mennään sinne. Onkohan se niinku uudempi siipi tämä sitten tämä? Tämä on semmoinen paikka, että kaiken uhalla niin on vähän katseltavaa meidän tilalla, mitä löytyy. Täällä on kivan vihreät seinät. Kyllä. Tämä olisi tarvinnut päivityksen tälle vuosisadalle. Niin olisi tarvinnut. Tämä on tyypillinen niin 70-luvun hotelli, että se on pitkä käytävä. Ja... Kyllä. Tämmöisen umpimielisen näköistä tiiliseinän. Niin. Siinä on... Ovet osa on lukittuna. Niin vielä. On. Katsotaanpas mitä lähdet jäällä. Siinä on hotellihuone. Tässä on hotellihuone. Täällä on vähän kalusteita. Täällä on laatta, lattia, etu. Niin. Muuten tää... Onkohan nämä kaikki huoneet tyhjennetty? On. No, tähän yritettiin remontoida monta niin. Ja... On ihan varma, että purkutuomio tuli. Tullo. Ja onko tuolla piässä, niin silloin tämä on käsitelty. Tämä. Toinen kerros on samanlainen kai. Voisi kuvitella. Tämä on toistettu. Kyllä. Tää on vähän sellainen itsellekin vähän jänskä paikka. Kato, siellä on Mattila, Einola, Toivola ja Manulla. Siinä on televisio jätetty. Hmm. Tuolla on matkuja, jos sen tää kelattu lattioille. Varastu. Kengän jälkiä ja... Joo, joo, siinä on tuommoinen. Sinne on varatie on sitten siinä. Joo. Täällä on. Mä tiedän, että alkoholi tätä aluutta juotu. Täällä on mattoja ja täällä on vaan tuota... Täällä on semmoinen varastot ja niin on. Talonhoitotilat. Kyllä. Hissi. Joo. Niin on. No niin. No niin. Tässä on sitten tuota joku aula ja siellä huoneen. Niin on. Sitten on pakko vilkaista vielä mitä näkyy tiellä. Joo, tämä jatkuu. Tiellä on näitä... Joo, se on samanlainen. Tuota näitä... Asta Otto. Ei saa häiritä. Joo. No ei häiritä. Ei me häiritä. Ei häiritä, kun en laittanut oikein lapunkin. Teillähän on hyvä punkata vaikka vähän alan miehen. Täällä on patjoja. Ja... Joo. Nää on ne, mitä näkyy ikkunasta ne patjat. Kyllä. Joo. Joo. Onpa aikamoinen paikka kyllä. Kyllä. Tämä on vähän silleen harmi, kun tässä on vähän... Jännä järjellä, että kun ei tiedä, että... Pitkät on käytävät. On, mutta hotellihuoneet on samaan tyyliset, että... Ne on. Samasta tuutistahan ne on tullut. Niin. Tuo erikoista on nämä nappulat näissä ovien vieressä. Onkohan tässä niinku... Mikä tää on? Valokatkaisija vai... Ovikello. Voi se olla ovikellakin. Kohta tullaan joku aikaisemmin. Silloin lähdettiin. Se on säikähys aikamoinen. No, molemmin puolin varmaan. Kyllä. On siellä kuule, hei, valakosta jauhoa lattialla. On.
Siis tuossa, kato. Niin, tiedän. Onkohan teillä ollut se jauhojengi? Jaa, tiiä häntä, missä liikkuvat. Siinä on lasten sänky. Niin, joo, ne ei ole vaavit nukkumassa. Joo. Tuossa oli joku varastokymmeli. Niin on. Täällähän on vaikka. Täällä on näitä vuodenvaatteita. Niin onkin. Koiran kuppia. Kaikkea. Hengareita. Pikkusen hengareita. On. On hengattu. Niin. Siinä on muuten tuommoinen kuitti kassakanneeseen, niin tuo rulla. Ne on pakkastu tulemaan. Kyllä. No, palataan käytävää takaisin. No, riikkalappuja on nakeltu vaikka minnekin. Niin, sielläkin. On sotkettu ja kaikki tavarat on levitelty. Niin, me ollaan nyt siellä niinku ylemmässä kerroksessa. Niin. Kyllä. Tässä on nämä huoneita. Joo, tuolla on tuota ihmisiä, niin hiivitään tästä reunasta hiljaa pois tuota. Pikaruu hajoutuu jostain. Niin, tuonne olisi mielenkiintoista, mä näen tuonne toiselle puolelle, mutta siellä on niin iso tikkuna. Nyt ollaan niin näkyisällä, että ei kyllä ehkä tällä kertoo. Katsotaan tänne niin. Eteenpäin tänne vaan. Mutta niin kuin tuli jo sanottua, niin kohde on todella massiivinen että, on. Ja mielenkiintoinen, että olisi kyllä mukava saada ihan sille rauhassa ja kunnolla. Mutta kato, erikoiskilpaisuuksia on siinä. Niin on. No niin, kato nyt. Siinä koli. Joo, siitä varmaan me voitaisiin. Tästä me mennään takaisin. Pattereita rattusella. Niin on. Varaa pattereet, se on pitää tästä arvi. Tässä on sitten varmaan vähän tätä taloteknistä osaamista olla. Niin. Siellä on vilikastampas. Siellä on joku osasto siellä. Siinä on tuommoinen. Mennään vähän sinne. Se on pullokannet tuolla. Hei, täällä on uima-aula. No no. Niinpä on. Niin on. Tämä on saunaosasto uima-allas. Niin on. Siellä on Karjala uponnut tuonne tuohon niin on. Syvään päälle. Kyllä on männy ihan. Todellakin. Joo. Siitä männyy rappuset tuonne on männy. Uimaportaat. Kyllä. Ihan kookas. On ollut. Tuossa oli, että... Syvyys 160. Syvyys 160. Saapkohan tuohon kameraan? Tuolla toisella puolella on kanssa. Katsotaanpa saapko tästä tälleen, kun ei uskalla mennä ihan tuohon reunalle, mutta ehkä siinä nyt jotain näkyy. Lähdetäänkö tuonne toiselle puolelle? Ei tarvita mennä noissa ikkunan jäästä. Niin. Siinä voi olla asbestia putkissa. Joo, no meidän ei passo putkia. Ei yritä mennä hinkkailemaan. Ei. Siellä on terassin kalusteet. Niin muuten on. Joo. Tässä on ollut baari. Niin on. Joku semmonen. Tää on tuohon terassille. Joo. Kyllä. Sieltä kannattaa valokuvaa ja napata kuva. Palo pois vähäksi aikaa, niin silloin ei. Niin. Sauna ykkönen. Uima-allas ei käytössä. No, yllätys, yllätys. Mikähän siinä on, että ei ole käytössä? En tiedä, olisiko sitä, että tuossa sitten on altaaseen hyppääminen kielletty. Valvontakamera uima-altaalla. Saa olla.
Ja täällä on taas tämmönen kiva oven. Joo, täällä on, siinä on suihkut. Joo. Suihkuun ennen uintia. Niin. Täällä on nää lavusteja sen, nää opasteet. Niin on. Täällä on sauna. Joo. Siihen on persemehua valutettu. Siinä on tuota aika iso kiuas. On. Näillä sähköhinnalla Savonvoima tykkää. Kyllä. Niin, nämä on tyylikkäät niin, nämä. Tehty ihan ajatuksella, eikä ole nyt se tussilla tulautettu. Joo, hyvin tyylikkäät on. Tästä vihreästä väristä voi olla monta mieltä, mutta kyllä. Se on ehkä ollut sen tietyn ajan. Tämä on viherpesu tehty tälle. Niin. Tämä onkin hieno tämä uima-allas. Tämä on ensimmäinen meidän videoilla. Meillä ei aikaisemmin uima-altaita ole ollutkaan. Täällä on kolme saunaa ollut. Joo. Ne on. Täällä on. No ne on varmaan samanlaiset. Niin. Sauna kakkonen ja sauna kolmonen. Sauna kolmonen. Katsotaanpa sauna kolmonen, että onko tämä. No joo. Tämä on vähän erilainen. Joo, tämä on tämmöinen. Täällä on kiuas täällä nurkassa. Joo. Tuossa oli keskellä tuossa. Tässä on sitten tämmöisen puolipyörä. Niin. Vaan. Jakkara on viety sinne. Joo. Siinä on. Suihkuinen uinti. Niin. Joo. On ollut kyllä. Tuossa on muuten ne rappuset niin, tuolta yllältä, mitkä tulloo, niin on piässyt. Jees. Tuolta kabinettiin saunan jälkeen ottamaan vähän virvokkeita. Mm. Onkohan ollut saunamakkaraakin? No varmasti. Olihan siellä takka. Niin. Ihan saa kyrsän paistamaan. Tuosta vielä katsotaan tuota. Ihmetellään vähän, että on siinä ollut hyvä polskutella. On. On, on. Ja joo. Jotakin sähköpiuhuja meidän purettu täällä. Niin. Sitten on Jonne osasta saanut vallan täällä. Ja kyllä. Tämä on mennyt ihan pakettiin koko homma. Joo, me tultiinkin tästä. Kyllä, mutta katsotaanko me vielä tuota käätämiä tuonne päin. Niin. Niin se on. Tässä on nyt jännä homma, että vaikka tiedät, että hirveän kauan ei ole aikoo siellä olla, niin uteliaisuus voittaa monesti, niin kyllä on pakko niin kuin katsoa vaan. Tässä on joku. Täällä on varatie. Ja siinä on kuule tanssikerho. Niin on. Tämä menee sinne ylös. Kyllä. Kyllä. Kyllä, niin on. Ja tuollahan me voidaankin pyörähtää, kun tuolla on verotikkoassa. Sieltä kulkoo ihmisiä tuolla just, että otetaankin tässä pikku hetki, tuijotellaan tanssitilloa ja katsotaan tuota baaritiskiä tuossa. Suunapsuen katsotaan baaritiskiä. Pieni hiljainen hetki ja katsotaan tuonneko jo mennä. Se on. Suomalainenhan ei sitä häirin. Siellä kulukovat. Joo, otellaanpa myöhä. Tämä on ollut iso tila. Tässä on niin valtavat nuo ikkunat. Niin että on tämä valtava tilakin. On kyllä. Todella iso tämmöinen alabaari. Sillä on kävelyllä, kun niillä on koira. Tiedetäänpä tältä sivusta. Vähän pimeämpää kuvaa. Niin. Siinä on ollut. Tässä on ollut DJ. Niin on ollut. Reiji. Mm. Siinä on vielä osa laitteista paikalla. Kyllä. Ja osa on täällä purettu. Mm. Onpas täällä paljon peiliä. Joo, täällä on todella paljon peilejä. Tässä ja hengailla baaritiskillä. Kyllä. Kysellä, että käytkö usein täällä. Niin. Ja joulu. Ja mitä. Onko täällä joulu?
Onhan tämä. Tämä on siellä. Tämä on semmoinen hytkyvä ukko. Niin. Tämä menee tuonne ylös. Joo. Ei juomia portaisiin. Me pidetään ne lasissa mieluummin. Niin. Ymmärrettävähän se on, no, että on. Siellä on vessat. Täällä on tämmönen näitä... Tää on näitä takahuoneita. Niin, takahuoneita, missä on tuota kaikkea tavaraa. Sala. Blenderi on haettu Lidlistä. Sieltä kato tämmöstä. Täällä on vaikka mitä. Joo, siellä on. Smirre Aisin mainoskin on tuossa niin näppärästi. Ja siinä on tuota... Tässä on näitä esiintyjiä. Pat ja Ryd ja... Niin. Siinä on Smirnoff Ice. Vodka mixed drink. Tuossa on sitten ihan... Vähän valo heijastaa. No niin, nyt ehkä näkyy. No, nyt on aika. Otetaan vielä tuosta tuota painon puolta. Se on aika hieno. Joo. Tässä nyt sinne mennä pyöräilijäksi. No niin. Minäpässä muutan tuon valon. Vähän on tummempi hetken, mutta ei herätä niin paljon huomioon, jos kävellään vähän tänne päin. Tämä on valtava tila. Verhot on onneksi edes. On, onneksi tästä, joo. Hei, tästä päästään partiskin taakse. Mennään. Joo, tästä näkyy hyvin. Tuota. Joo. Tuolla on tätä porukkoa alkaa kertyä. Niin tuo. On. Tää on huomattava ehjä. Kyllä. Iso on ollut baaritiski. On. Täällä on näitä trinkkitikkuja, pilliä ja muita. Sitten tässä on tää. Tää kiertää tulleen. Kato, minttu. No, niin. Tästä on drinksut ja oluet laitettu, kyllä, tarjoiltu asiakkaille. Viinahinnasto 2019 ja... 16. 16, mutta nyt... Hinta on vähän noussut. Tulloako tuosta valosta vähän? 4,60 on ollut viimeisimmässä 4 euroa tuolla. Niin. Katsotaan, jos... Toivottavasti ei tullut tuosta valosta nyt semmoista heijastusta. Joo. Lähdetäänkö me suuntaamaan uloskäynnin? Joo. Tämä rupeaa olemaan varmaan... muuttumaan yleisölajiksi tämä homma. Siinä nyt tuli pieni semmoinen musta hetki, mutta ei. Pääsy lippujakin on lattialla. Niin. Siitä luiskahamme. Iso on. On. Tässä on ollut kovat mänöt. On ollut kovat humpat. Rock'n'rollit ja... Kyllä, ja ehkä enempi iskelmäpuolihan teillä taisi olla vallassa. Niin varmaan. Joo. Sen verran uteliaita vielä, että vilkastaanko vessa. No, siellä on. Tästä ohi kulukissa. Viheriä on kovasti vallassa täällä. Miesten vessa. Hengari on laitettu sinne. Siellä ei ole mitään. Ja täällä on ehjä pönttö. Emme aukaise tällä kertaa kantta. Lavuaarikin on ehjä. Sitten menee tuommoinen huolto juttu on. En tiedä mitä siellä on. Levää tuholukkoa siellä. Joo, tässä koetaan voima-alta hoitohommia. Niin varmaan. Siinä on muuten diskovalot. Niin, on täällä ollut kuule alas diskovalo joskus. Joo. Naisten vessa on uksi ummessa. Niin on. Ja nyt, kun kerta vielä piästää ulos, niin... Mennäänpäs ulos tästä nyt. Reitti.
vasti. Näin. Joo, paikkahan on todella mielenkiintoinen ja nyt kyllä silleen harmittaa, että kaikkea ei niin kuin on aivan mahdoton kuvata olosuhteet huomioon ottaen. Ja, kyllä. Mutta onneksi nyt saatiin jotain otettua. Että joo, tähän on hyvä päättää tämä turne. Kyllä, toivottavasti tykkäsitte videosta, kommentoikaa, pistäkää peukkua, tilatkaa kanava. Me lähdetään ehtimään uusia kohteita teille näytettäväksi, että näin se on muuten moro. Se on moro.